niistä kehittää Suomen käyttöolosuhteisiin sopivia laitteita. Ja tätä Mustialan pajasikin niin, että puolivälissä Mustialassa valmistettiin jo aika laajaa valikoimaa erilaisia. Ja sitten Mustialassa tehdyt aurat, tilanne oli se, että Mustialan pajan tuotteet pärjäs hyvän aikaa ja useammassakin paikassa. Esimerkiksi 1800 Kuturolla oli Turuisemilla, kun on tullut 120. Ja näitä sen takia hänellä on hyvä koordinaatiokyky ottaa aikaa. Mutta eilen hänellä oli kyllä yllättävän nopea etuloikka. Ja meillä on vielä 5 minuuttia aikaa, niin tullut tällä ilmoittautumaan pääsee kaikkiaista miehiä ilmoittautua. Ja Lamminmäki, niin jos kuulet, niin pikkuhiljaa laitattiin maamoottorit, sitten lääkkäiskaa sisälle. Sitten yleisemmät suunnat, että tuo Kuttulassa Kalevi Sillanpäähän on nyt varjossa, koska Kalevihan on herkkä tuolla isossa kärsällä yhtäjänä ja siellä lyhtettiin leikapuomatilta päivässä. Näin on tosiaan jotain.
Tuliko Pennaselle pelariskerholle ja Kalevilla kävi kello vaan niin sukkeen. Joo. 4. harmittavasti mitalleita ja siellä olisi Kiuruveden kaupunki ostanut Pennaselle tontiossa ja nyt kipuaa. Jani Siltala on myöskin Heinolan miehiä. Halmet Kerholainen niin tuttu ja kato vielä, ei tää traktori sulle niin tuttu oo. Mutta onko tuomarit on valmiina? Ajanotto valmis paikoillenne, valmiit ajat. Oho, se lähti isommalla pykälällä. Meinaa Petrolissa ja Jani Siltala Heinolasta on suoritusvuorossa. Ja näyttää, että hän saa renkaa eka yrittämällä. Hienoa! Aplodeja Janille. Siinä pitää vääntää ja kääntää. Ottaa tuon Paavon kulman tuossa. Ja 3. on sitten 1.16 ajalla Valtteri Komu. Kyllä se saa traktorin liikkumaan. No niin, 1-3 sekunnin sakko tuli. Ja sitä ei kilpailijalle kerrota. Ja Jani, se on se doping-testi joutunut. Jani, sulla on doping-testi tuolla, siellä on sinkkiämpäri ja sinne pitää antaa näyte. Ja jos se menee rikki, niin jäät kiinni. No ei sitä puolesta. Ja Päivi ja Hanna Heikki olkaa hetken aikaa vielä, että kuvaajat saa kuvata teidät. Noin, ja hymyä huuleen. Hienoa. Ja nyt Heikki antaa yhteystiedot, niin minkä lehden sä haluat näyttää? Vanhat koneet. No niin, hyvä, kiitos. Niin, Kalle ja Juuna, onko pelko jo sinne? Vamma. Niin, joo. Tiedätkö te, että museokatsotaan? Niin. Väri. Väri. Kymmenen.